Terve. Aikamoista hulinata nyt ollut. Mutta nyt pitää ihan näyttää, että on tuossa tullut paketti, niin kahtokeepa, mikä siellä on. Mutta tämä nyt ei ole ehkä ihan sitä, mitä kuvittelette. Muovilusissa. Mehän jo tehdä ihan tähän reijään. No. Tadaa! 357. Hyvältä vaikuttaa. Käytää tulppaa vetää. Eikö? Tällä on ajettu pienkonepensalla. Pienkonepensa toimii liuottimena. Ja se liuottaa kaiken karsta hetkessä pois. Ja sitten se karsta, kun pääsee kerralla niihin laakereihin, niin se on moottorituho. Toivottavasti tässä nyt ei ole sitä käynyt. Vähän jänskättää sen suhteen. Pienkonepensaa ei vanhoihin sahoihin ikikuuna päivänä, jolla on ajettu normipensalla. Mulla tässä nyt on onneksi normipensa. Eli tässä nyt ei oo mitään muuta kuin tuo korvausilmaventtiili. Helpon miehen puristuspainemittari. Tiputetaan sahavuon käynnistin narusta pitämällä. Eli otetaan saha, käynnistin naru kätteen ja piestetään irti. Antaa osviin. Uudestaan. Kyseessä on väljäkone. Kaksitahtinen, kun tarvii niitä puristuksia toimijakseen. Verrokit. Vanha 246 huski. Moottori on kunnossa. 3 siten 2.
on puristuksia. Moottori on kunnossa. 7310, jossa on vakiona vähän puristuksia. Eli tämä. Puristuspainemittaus. Sahassa pitää olla puristuksia. Ja nyt otetaan putki irti. Katsotaan sinne sylinteriin. Mäntä. Yläkolokohassa. Lähtee laskeutumaan alaspäin. Eikö jännää kulumaa? Tää on ihan kuluman jälkeen. Ja kaksi pientä orkosta. Mistä ne on tullut? Ei mitään tietoa. Kohta palataan tuohon, mikä näkyy takana. Katsotaan vielä tämäntä. Kaksi pientä orkosta. Outoa kuluman jälkeen. Ja nyt on semmoinen normaalimman näköinen mäntä. Siinäkin tommosia pisteitä. Mitä ihmettä nuo on? Eli se ei pyyhi tuota tavarata mennessään. Vai onko sylinteri liian iso mäntän nähden? Paljon kysymyksiä. Saammeko tähän vastausta? Se tuli kotiin. 562. Avataan pakettia. Oi. No. Ei sitä tuota. Mistä ikinä tämän sahan nyt ottaa. Niin eihän se ole sen liikkeen vika. Se on siellä toisessa päässä. Siellä päässä, mistä nämä sahat niin kuin oikeasti tullaa. Ja missä nämä nyt tehdään. Että sinne nyt vähän semmoista jotain juttua. Sieltä tukkosaha löytyy. Näitä paketin avoimisfilimejä on nyt aika paljon. Mutta tässä tää nyt on. 562. Oli huollossa, mutta nyt se puristustesti. Nyt tuntuu hyvältä. Toisin sanoen, tämä saha oli tehtävä tullessaan jo väliä. Huoltoliike oli soittanut sinne Huskin päähän ja sieltä olivat sitten sanoneet, että siihen pitää vaihtaa uusi sylinterisarja. 5 tunnin perushuolto, eli sylinteri ja mäntä, uusi. Ja mä niin toivon, että tässä nyt tämä alakerta kestäisi, ettei tulisi niitä ilmavuotoja, mikä on hyvin tyypillistä sitten näille 550-sille. Kollegan kanssa juteltiin, viestiteltiin, niin tässä on myös tämmönen niin sanotusti tyyppivika. Kollega oli oikeassa. Eli mikä voi myös tähän sahaan aiheuttaa niitä käyntihäiriöitä, on pensaletku.
Eli tässäpä nyt näkyy. Tämä on kato ihan märkä. Avataanpa tämä putsari tästä poikkeen, niin nähdään vähän paremmin. Eli tiellä on se syyllinen tuo. Tuuletko? Se on liian väliä. Siihen pitää pienempi letku laittaa. Ja sehän saa ei kummoista ilmavuottoa tosiaan tarvihen, niin se ei sitten pelloo. Kyllä. 562 heräs henki. Nyt se sille naukasoo oikein makkeesti. Ja kiihtyy hyvin. Se aikaisemmin se tuntui vähän semmoiselle mopolle, että siitä puuttuu niinku jotain. Että tuo käsiteltävyys tuossa Huskin sahassa, niin sehän on tunnetusti parasta alukkaa. Siitä ei pääse mihinkään. Ja 60-kuutioinen on näihin moto-apuhommiin niin ihan passeli. 18 tuommoinen laippa kappee ketju, niin avot. Kuristuksia löytyy. Kunhan vaan se moottori kestäisi. Ja kyllä minä veikkaan, että se kestää. En usko, että siinä nyt on mitään hämminkiä ennen. Että lähtöä mukaan vastaisuudessa. Ja kiitokset. Isot kiitokset. Palataan.